No niin, nyt on virrat pyörässä, akku on laitettu kiinni, se on täynnä, se on täyteen ladattu. Nyt seuraavaksi sitten trippi nollille. Noin. Sitten ei muuta kuin tsekata, että se on nollilla. Noin, trippi nollilla, kaikki nollilla. Nyt hypätään pyörän selkään ja tien päälle. Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla aiheena olisi testata, että mihin asti päästään Fitnurdin rumpletonnisella läskipyörällä. Akku on tosiaan ladattu täyteen. Se on ollut lämpimässä nyt siihen asti, kun se nakattiin mankeliin kiinni. Ja keli on tämmönen syksyinen plus 5 astetta. Aika sateinen päivä osu nyt kohdille ja sen takia piti siirtää aamusta lähtöäkin, että ollaan jo hyvin iltapäivän puolella, kun päästiin vihdoin ja viimein sitten testiä tekemään. Renkaassa painetta tuommoinen 0,8 ja reitti on suunniteltu tähän Heinolaa Viarumäki akselille. Mennään metsäpolkua, mennään ihan asfalttipätkää ja kierrellään tässä näin ja katsotaan, että mikä lopputulema sitten on. Oikein kiva, kun tulit mukaan ja ei muuta kuin toivottavasti tästä on viihdettä sitten edes jonkun verran. Mukana on myös Garminin 830 navigaattori. Tästähän oli puhetta tuolla Liesjärven rundilla, että ärsyttävää aina risteyksissä pysähtyä katselemaan, mihin päin sitä pitäisi mennä. Ja tommonen tuli hankittua ihan oikeastaan jo ensi kesää varten, että tarkoitus on mennä sitten jo vähän pidemmälle ajelemaan ja ei niin tuttuihin maastoihin, niin se on ihan kiva, että vähän on kärryä, missä mennään. Toinen, mikä on tosi näppärää, niin tähän saa tehtyä oman niin kuin ton jäljen, niin ihan vaikka tuolla netissä Trailmap-sovelluksessa. Eli sinne piirrät reitin ja saat siirrettyä sen sitten navigaattoriin ja sitä myöten niin sitten pääset niin kuin siirtää sen, tosiaan kun se on navigaattorissa, niin navigaattori neuvoo sitten sut sinne, minne pitääkin. Eka femmat täynnä. Mielenkiinnolla missä vaiheessa meillä tippuu ensimmäinen pykälä. Eka pykälä tippunut tuolla normia, jossa niin paras pykäläväli on ollut 50 kesällä. Mut sit on ollut pariakymmentäkin, kun on tuolla maastossa vedetty. Katsotaan vähän, miten me tässä hommassa käy. Siitähän se selvii. Tiedotushan ei ihan pitänyt paikkaansa sitten kuitenkaan. Et lähtiessä kattelin, että on semmoinen parin kolmen tunnin aikaikkuna, että ei pitäisi ripsiä. Ja sadealue oli silleen, että
se tavallaan on tuolla Vierumäen eteläpuolella. No sitähän se tosiasiassa ollut, että tuossa jo mennessä, niin kuin kuvasta näkyy, niin on alkanut ripsimään ja tilannehan sitten matkan edetessä niin eskaloitu jonkun verran, että lähellä Vierumäkeä niin voi sanoa, että saatoi ihan kaatamaan. Nyt meillä on ihan kunnon mäki sitten. Meillä on nyt ykkönen tuvassa ja istuen, niin eipä tää nyt hirveet voimia tarvi. Jees. Pyyhkäs taas vähän kameran linssejä sitten. Kameran linssejä, otetaan sua vähän lähemmäs. Oliko meillä? Ei ollut. Aha. Eli jätin mä sitten tämän liinan, pyyhintoliinan hiimo. Hyvä. Sittenhän se ei auta, kun tolleen nätisti vähän sitten pyyhkästä isompi. Näin. Olisiko se siinä? Siinä. No ja noi on tossa, niin. No niin, pistetään mikki hiiri nyt sit sisäpuolelle kanssa. Pistetään sut tänne näin, niin oot. Oot ainakin kuivassa. Toivotaan, ettei toi hirveesti nyt sitten toi. Takki häiritse. Hope so. Nyt jatketaan. Käännytään ja tarvitsee näköjään taas vähän ripsimään. Ei oo mikään herkku, mutta se mikä täytyy sanoa, että tossa tuli hommattuu haltin vehkeet, takki, housut, kengät. Niin. Oon tykännyt. En muista, onko aikaisemmin puhunut näistä, mutta tosiaan hemmetin hyvin osun nappii kaikki. Ja itse asiassa aluskerrastakin on. Mistä nyt ei ole käytössä kuin paita, niin haltia kanssa. Nyt mä pyykkäsin vähän omia näkemyseläin elimiä. Tom täytyy myötä. Kokeillaan, jos tuosta saadaan vähän näköelimiä. Niin pyyhkästä, että näkisi jotain vähän paremmin. Jäi toi luukku laittamatta kiinni, niin tämä on lopputulos.
Toivotaan, että näistä ei nyt tullut huonommat. Mut nyt rupeaa olemaan aika taajaan sitten. Ettei tässä enää kannata Lahteen lähteä fillariin. Sen verran se nyt tossa kiukuttelee jo. Katota, 50 oli arvio. Kaikki mitkä menee yli, niin on plussaa. Niin, se oli sellainen pätkä tällä kertaa, ei mikään hirmu pitkää johtuen siitä, että kuvausolosuhteet oli aika haastavat. Joku varmaan kysyisi, että minkä takia piti lähteä kuvaamaan. No, toi oli ainut oikeastaan hetki ennen sitten pakkasten tuloa, että oli vielä tolleen mahdollisuus niin kuin jonkunlaisissa plussasteissa kuvata. Ihan loppua ei tullut enää kuvattua, koska GoProsta loppui akku ja pelkästään tästä Osmo Kolmosen kuvasta, joka oli ihan allekirjoittaneen syystä väärin suunnattu, ilman kokemusta. Eka kerta oli valjaissa kiinni, osoitti vähän alaspäin ja kuva oli sen mukaista, että siitäkään ei oikeastaan mitään hyötyä ollut. Aina oppii, varsinkin kun leikitään näiden uusien teknisten laitteiden kanssa, niin aina pitää harjoitella ennen kuin oppii. Ja tietysti se harjoittelu olisi hyvä tehdä muuten kuin sitten ihan tämmöisessä videon kuvauksessa. Lisäksi matkassa oli Garminin 830 kosketusnäytöllinen navigaattori. On kiva kampe. Se neuvoi kyllä just sen reitin, mikä oli suunniteltukin. Se, mikä tuli yllätyksenä nyt sitten tuossa videolla
näkyy se, että 50 meni helposti. Mä olin ajatellut sen niin, että okei, se on 50 kilometriä ja päivä on pulkassa ja sitten ei muuta kuin suihkun kautta syömään. No näinhän se ei todellisuudessa mennyt, vaan kilometrejä tuli kokonaisuudessa 70. Ja oikeastaan nytten tässä kun tätä outroa teen, niin olen jo kuvannut toisen pätkän. Se on tehty nyt talvella. Ja siinä itse asiassa yllättää, miten sitkeä akku on kyseessä. Eli nähtävästi tai varmaankin, menee ja tiedä, kommentoikaa vaikka tuohon alle. Teenkö vielä yhden tai kaksi tällaista videota niin, että ajetaan sitten lämpöisellä kelillä niin akku ihan loppuun. Nythän mä en ole akkua ihan kuivaksi ajannut ihan siitä syystä, että sehän ei tykkää siitä hirveän hyvää, jos se vedetään ihan nollille. Siellä on aina ollut pikkasen vielä virtaa jäljellä, kun testi on lopetettu. Niin tein nytkin talviolosuhteissa. Et tosi tyhjänä akku oli. En tiedä mihin jännitearvoihin asti sen pystyy laskemaan ennen kuin se vetää sitten tilttiin koko vehkeet ja virrat pois. Mutta tällä videolla tosiaan 4.4 oli se alkuperäinen reitti, sitä sitten vähän modattiin siinä ja loppuaika meni tuossa nurkissa pyöriessä, kun oli ihan varmaa, että joutuu kuitenkin vielä sitten fillarin työntelee kotiin. Mutta hei, kiva jos jaksoit katsoa tänne asti, ota ihmeessä kanava tilaukseen, paina tykkäätä ja myös muutkin kanavat kannattaa ottaa tilaukseen, TikTokit, Instagramit, Facebookit, kaikki löytyy, niin nappaa nekin seurantaan, siellä voi olla vähän jotain muutakin inside-uutista sitten, mitä tapahtuu. Ja oikeastaan näihin kommentteihin nähdään seuraavalla videolla. Se on moi!